Moikka! Elikkä mä oon uusi käyttäjä ja sori toi ääni, jos mulla on vähän outo ääni, koska mä aina videossa se rupeaa kuulostaa mun ääni joskus vähän oudolle. Niin pahoittelen siitä. Sori tää kuvauspaikka. Ei ollut tänään oli muutakin paikkaa, mutta en jaksanut lähteä minnekään, koska olin leikkimässä siellä vessassa, koska mä leikin silleen, että ne ui täällä silleen. Mutta mennäänpäs nyt siihen asiaan, eli mä aion kertoa nyt tästäni. Elikkä mun nimi on Taru Apesto ja sitten Deseste löydätte sitten mun nimetirti ja osoitteet ja näin. Että voitte vaikka lähettää fanipostia. Mä oon 03 syntynyt, eli mä oon ensi viikon keskiviikkona mä täytän 11. Ja mä odotan sitä tosi innolla, että mä saan My Little Ponya ja sitten saan ehkä oman läppäriin. Se on tosi hauskaa. Joo. Mitä muuta? Joo. Mä en aio aluksi saa mitään sarjoja elokuvia, koska mä aion eka tehdä semmosia askarteluvideoja ja tiedotteita. Ja mä ehkä mun synttäritten kunniaksi sitten pidän jonkun petsimiitin tai jonkun. Mutta sittenhän se nähdään. Joo, mutta Disestä löydätte sitten ne muut tiedot, että ei kai mulla ollut muuta. Moikka!